Rakkaat ystävät, oikein hirmu paljon tervetuloa mukaan seuraamaan tätä Radiomafian koeläinpuisto-ohjelman lähetystä tänne paikan päälle. Mä olen matkaemäntä ja malliagentti, eli niin sanottu model agent Tarja Loponen, ja toimin tämän tilaisuuden juontajana täällä Radiomafian toimituksessa Pasilan radiotalolla yhdessä ystäväni, isännöitsijä ja yksityisyrittäjä Olavi Kullioli Granströmin kanssa. Joo, heipä pariba vaan munkin puolesta, ja pitääks tää paskeripärä panna heti päähän? Joo, tosiaankin, ja hei, meillä on molemmilla nyt tällaiset pinkit paskerit, eli nää on nyt ne niin sanotut pulliset. Ja nimi tulee erään pohjoisessa majailevan miehen puolikkaan Pertti Pupujussi pullisen mukaan, joka näitä oikeastaan aika naisellisia, mutta myös nättejä päähineitä on oikein urakalla tehnyt tunnetuksi kotiseudullaan, ja samalla myös ympäri Suomen, koska näitä vaaleanpunaisia vilttisyylinkejä voi mun käsittääkseni nyt myös tilata postitse. Joo. Ja näitä on tulossa myyntiin myös Yle Shoppiin ja Koeläinpuisto-ohjelman uusille kotisivuille. Ja sen lisäksi näitä saa kaikkien SM-liigan pudotuspelien eli playoffs-otteluiden erätauoilla ainakin näpykkätunnuksella varustetuista myyntipisteistä. Tai siis ei saa, vaan voi ostaa. Ja hinta on halpa ja ainakin hyvin edullinen, eli 95 markkaa, eli suunnilleen 16 euroa. Et eiköhän panna päähän nää pinkit pyydykset. No totta helvetissä! Mulla on jostallekin oma punainen paskeri, eli jos iso mörkö alias mörkölli on kuulolla, niin täällä on sullekin tällainen ihana ja ihmeellinen päähine, vähän niin kuin baretti. Josta on nimittäin uhkarohkeilla ja uskalialla seikkailulla Extreme Survival Games ESG Groupin järjestämällä ravintola- ja bubivierailulla ekaa kertaa elämässään. Eli taitaa olla aika mahtavaa kokemus vai mitä? No, kieltämättä kaikki on ollut kyllä uutta ja ihmeellistä ja ehkä vähän yllättävää, ja yllättävintä on ollut havaita, kuinka perkeleen paljon näissä pubeissa ja klubeissa ihmisiä iltaisin istuu. Tämä yökerho Satusetä Helsingin Siltasaaren kadulla on tälläkin hetkellä aivan ääriä myöten täynnä, ja äsken tsekkasimme Hakaniemen torin reunalla sijaitsevan Savijalkajuottolan, ja sama tilanne oli sielläkin, eli kyllä meininkiä on muuallakin kuin siellä radiotalon toimituksessa, missä live-musiikista tosin vastaa näitä karaoke-kuninkaallisia korkeatasoisemmat ammattiviihdyttäjät. Eli jos mä nyt ihan oikein ymmärsin, radiotalon estraadilla on seuraavaksi vuorossa Radiomafian Entertainer-palkinnon tänä vuonna voittanut singer songwriter Mervi, joten annetaan puheenvuoro tämän hetken soittolista suosikille ja jatketaan kohta kierrosta täällä ravintola Satusedän savuisissa sokkeloissa. Ja vaikkei tää nyt sentään ole koltaseni, mikä mun suosikkimeestä tai kantapaikka olekaan, niin kyllä tää tämmönen käppyräjalkainen, kollin kipeä ja kiihkeä hormonihirmy ihan hyvin viihtyy. No niin. Varsinkin miellyttävä miehekkässä seurassa, vai pysy vaan siellä pöydän toisella puolella. Tässä on nimittäin tuttu mies tiskin takana, eli nykyisin baarimikko ja seurapalvelutoimintaa pyörittävä Reino Repe Hiltunen. Tänä iltana kuitenkin vapaa vuorollaan, vai kuinka? No jos kuule ihan suoraan sanotaan, niin mä vartta vasten tätä mun viimeisintä vedätystäni, eli Tiusasen titiä, tai tätä Tinoa tulin tsekkaamaan. Vartta vasten. Kun nyt ollaan oltu jotain kuinkin kimpas kohta 2 viikkoa. No niin, se on siis jo. Kaksi aivan uskomattoman ihanaa ja kiihkeetä luts-luts-viikkoa. Et millään en ois titiä tahtonut vielä töihin päästä. Joo, piilotti pyroille saa mun mokkabiisat ja kaikki mun vaatteet, et mun piti sit tämmösissä tiukoissa elmukelmuhaalareissa hiippailla hommia. Tommoset housut. Kyllä se retsi taas tempun teit ja vielä aika monta kertaa viimellä. Äläs nyt hepeneesi hulluja puhu. Vai oliks mä oikeesti sun unelmis, no niin.
Kun viimeksi mä oon 5 kertaa vetänyt Vietäriin varmaan jotain 5 vuotta sitten. Siis niinku samana yönä. 5 kertaa? Niin, mut mitä tykkäsit tunnelmasta? Eikö se Soft Continental Jazz sopinut aika hyvin siihen tilanteeseen? Siis Leon Chivik ja Moonlight Matinee ja Lucas Brown ja tää Leroy James, kun molemmat tykätään ihan homoina modernista jazzista. Ja. Niin, tai mä tykkään Urjahiipistä kyllä enempi. Eli sen lisäksi, että 10 koeläinpuisto-ohjelman kiihkeitä kuuntelijaa on kutsuvieraana kunniapaikalla seuraamassa, mihin kaikkiin paikkoihin äänisuunnittelija ja studioisäntä Kari Crazy Aholan suunnitteleman mikromikin voi piilottaa, niin jokainen vieras sai jo tänne radiotalolle saapuessaan ala-aulan vahtimestarilta jonkin tehtävän tai tempun, jonka joutuu tekemään tänne toimitustilan keskelle rakennetulla korokkeella. Eli tänään temppuillaan toimituksessa, kuten noissa julisteissakin lukee. Eli mikä se sun temppu mahtaa olla? Kuka olet ja mistä? Jani. Mistä mä Jani on tänne tuotu tai käyty hakemassa vai tulitko ihan itse omalla autolla? Tuli. Mistä päin? Jurvanmalmilta. Jurvanmalmilta, eikö se ole Vantaalla? Minkä tempun sä haluat nyt meille kaikille ihan välttämättä esittää tai tehdä? Eli mikä se sun temppu on? No, mun täytyy tällaisia luirui kastamatta pitää suussa 5 minsaa ja ilmaat rupes pyttää. Näitä on aika paljon, yli 100. Eli sä sait vahtimestarilta kirjeen, missä määrättiin sulle tällainen aika inhottava tai yököttävä temppu, että sun on pidettävä matoja suussa 5 minuutin ajan. Ja jos tää temppu onnistuu, sä saat Jani ikiomaks tän upean alppiaurinkolampun ja tällaiset puolalaiset piloota aurinkolasit. Mut älä käytä niitä tän alppiaurinkolampun kanssa, kun ne voi sulaa sun päähän. Mutta eiköhän anneta illan ensimmäiselle temppulijalle raikuvat suosionosoitukset, eli matomies Jani Jurvanmalmilta, ole hyvä ja anna mulle se vahtimestarilta saatu kirje. Eli huimia ovat temput tänä iltana niin toimituksessa kuin täällä tien päälläkin, eli tällä hetkellä pelkkiin pitsishortseihin pukeutuneet Reino ja Tino alias Repe ja Titi valmistautuvat voitelemalla tai rasvaamalla toisensa illan esitykseen täällä Kub Satusedän baaritiskillä. Tämä temppu lienee vaatimustasoltaan melko vaikea ja missään tapauksessa tätä ei kannata kenenkään kotona yrittää, vai kuinka, keittiömestari Reino Hiltunen? Ei ainakaan ilman kaverin apua, kun tässä on tämän pullon vetäminen pois perseestä aika hankala homma. Aha. Kun kyseessä on, kato, magnum kokonen skumppapullo. Valtava puteli. Eikä mikään snadi pilsuputeli, niin kuin noi tuossa nurkkapöydässä äsken arveli. Täällä on kyllä kokoa, joo. Mut saataisko me hei jotain musaa, tai sit sen kohdelampu tai valoheittimen voi suunnata suoraan mun ystäväni pakaroitte, eli pempukoitten väliin. Eli nyt on Titi liikkumat, tai tää voi tehdä tosi kipeetä. Eli relax, baby. And I'm gonna hurt you! Siis kumpi meistä saa sisänsä tän eliseen pullon? Voi jumalauta, hei. Sulla olisi suoles kyllä enempi tilaa, hei. Nyt nepe hiljaa tai tulee temmistä. Ei se nyt enää satu, kun se on sisässä. No niin. Se on aina se alku hankalinta ja sit se teräväreudainen etiketti, kun repii rumpsureikä. Nyt tuntuu jo ihan kivalta. Ja kauheesti tätä on treenä. Varmasti joo. Tosi yleensä mä oon ite tehnyt niinku malliks tän tempun kotona Boulevardilla. Ja silloinkin sit puolta pienemmällä pullolla. Mut hyvin Titi tän isonkin kanssa tuntuu tulevan toive. Kun sen tän viime yönä valmiiks veniteltiin vähän painoa. Nyt olis niin toivomuksen, ettei täällä baarin puolella pöllyleikkejä leikittäis. Se on ihan ohjelman teon kannalta myöskin. Kun se Sintonen soitti se elintarvikehygienialaitokset ja uhkas tulla panemaan lapun luukulle, kun joku oli jo ehtinyt valittaa sille, että tää
siellä on kaveri karvaneen haitarin levällä pitkin baaritiskiä. Näin, olisiko se Mielonen tai Merijärvi sit soittanut, kun ne nykyisin omistaa tämän räkälän? Miten vuoropäällikkö Mirva Jyysteen niin. Extra-tip-tuurauspalvelusta tämä Satusetä-baari on vähän ehkä pahamaineisesta menneisyydestään ja entisestä riemuliiteri nimestään huolimatta nykyisin ainakin Hakaniemen suunnalla alan ehdoton ykkösmesta, vai onko mä nyt ihan väärässä? No ei, kyllä sä oot ihan oikees, ja hirvittävän mielellä me pidettäis kiinni tästä meidän nykyisestä maineesta, että mistään tämmöisestä peräsuoleen venyttämisestä ei oo ollut mitään puhetta, ei ainakaan palavereiset. Et se on sit ihan eri asia, mitä tuolla yksityisellä puolella punaisten verhojen ja väliovien takana tapahtuu. No niin. Joo, mutta tää on nyt tämmöset esityksiltä ehdottomasti kielletty alue, tää baaritiski. Tää on hirvittävän rivon näköinen tässä kaveri. Joo, se muuten maksettu meinaa, jos se on talon pullo? Mä en tiedä yhtään. Hyi hitto, kun sun kans Hiltunen tulee aina näitä näkemyseroi, vaikka sä oot ohimmiltas varmaankin ihan mukava tyyppi. Älä Mirva mossuta. No kyllä se on. Kato, kun jos sä morjotat ja oot masentunut, niin sun naamas on kuin petolinnun lortto. No haistaa sinä ja yhtä ryppyne kuin norsun remsä. No niin on, joo. Ja titi tuppaa sen pullon takas sinne, tai mä työnnän tämän toisen pullon sinne sen seuraks. Kuulit sä kulta? Kohta otetaan sit läsilliset serviä. Kiitoksia. Mun omaa temppua tai tehtävää odotellessa, eli sitä, että pojat saa PA-laitteet pystyyn, niin mä kiertelen vielä täällä toimituksessa vähän kyselemässä kuulumisia. Eli totta kai täällä on ihmisiä myös töissä tänään. Mä näin äsken tuossa aulassa muuten Lietteen Teron, ja Tero ei tosin ole tänään töissä, vaan vapaalla. Ja mä en sen kanssa silloin suostu edes kaveraamaan tai edes keskustelemaan, kun silloin sen puheesta ei saa mitään selvää. Ja sitä paitsi se haisi ihan Lietteelle, tai siis likaselle mudalle, mikä saattoi tietysti johtua siitä, että se pesukone on ollut pari kuukautta kotona rikki. Ei, kyllä se on korjattu. Ai. Sillä oli nyt ihan puhtaat alusvaatet. Se ei vaan ole ihottoman takia voinut pestä itteensä pitkään aikaa. Ai se vieläkin matkii sitä stingiä. Siis hyi helvetti, että ihminen voi haista pahalle, vaikka olisi puhtaat vaatteet päällä. Mä en ainakaan tanssi tai joraa tai bylsiä poraa niin pahalta haisevan hiipparin kanssa, vaikka se niitä Engelbert Humperdinckiä nyt viime aikoina on yrittänytkin kasvattaa. Ai Tero, mä en ainakaan huomannut mitään. No joo, kun sillä on nyt aika olematonta se karvan kasvu. Ja esimerkiksi munakarvat se ajaa aina välillä lyhkäiseksi, joskus jopa kokonaan pois. Paljon kiitoksia. Mä lupauduin oikeastaan puolivahingossa tähän mun omaan temppuun tai tehtävään, eli esittämään taustanauhan, eli Tivoli-orkesteri kultaisen lyhdyn säästyksellä, Jöstan mulle säveltämän tsibaleen On sydämeni sun sunnuntai. Niin se on mun tekemät sanat, ja pääesitys täällä Radiomafian lavalla on ensi esitys. Et jännittää ihan mielettömästi, ja toivottavasti ei sanat unohdu, kun näissä sanoissa on sisältöä ehkä enemmän kuin moni arvaakaan. Ja ne on elävästä elämästä otettu, että terkkuja vaan Ekkuliinille, Sami Sämpy Säynevirralle ja Pupsi Pulliselle, Ricardolle, Pakolle, Tikotikolle sekä tietysti Orlandolle, eli Orlylle, joka on lupas tulla kuuntelee tätä mun ekaa keikkaa, mutta ilmeisesti unohtuu koko jutun. Hyvinhän se soitto ainakin sujuu siellä toimituksen stageillä, eikä laulussakaan ollut moittimista, vai mitä mieltä Repe ja Tino on? Täällä Tarjan esitystä kuunneltiin ainakin noin päällisin puolin aika tunnelmallisissa merkeissä. Tinolta taisi päästä ihan itkuun. No tippa tuli linssiin tämän toisen pullon takia, kun niin sattuu niin saatanasti tämä suoles, että seuraavaksi tuupataan Repen hanuriin se piparipurnukka tai punajapurkki sieltä keittiön kaapin päältä, kun aha, se on vielä paksumpi kuin nämä pullot. Ja hunajalla meinaat mut voidella vai? Eikä se mitään voidella. Ja sit hunajaisin huolin, sokeroidin suin, suukottelet mua joka paikkaan. Ei, kun ajattelin antaa sulle hierontaa, kun
Tää alkaa olla jo liian paksua, ihan sananmukaisesti, kun mä en pysty edes kävelemään. Ootas, kun saadaan punajapurkki painettua sun persiiseen, niin katsotaan, mitä sä tykkäät. No aluksi voitais testata vaikka tuolla tyhjällä olut tynnyrillä. No, kun siinä on valmiiksi kosteutta pinnassa, niin ei edes tarvita mitään tiikeribalsamia tai käärmesalvaa tai vaseliinia. No, älkää nostako sitä siihen pöydälle. Housut vaan pois ja hups heijaa ja pannu pohjaan asti. Tai siis toi tynnyri, mutta voit sä silti sitä hunajaakin hakea. Mahdollisuuksien mukaan ennakolta aika huikeaksi arvioitu avaruusmatka miehitetylle avaruusasemalle toteutuu muutaman viikon sisällä, ja niille kaikille ihmisille ja TV-lupamaksujen käyttötarkoituksesta kiinnostuneille, joita matkan rahoitus on ihmetyttänyt, kerrottakoon, että koko matka maksetaan lupamaksuista, mutta myöhemmin sitten matkan sponsoreilta saatavilla korvauksilla rahoitetaan tutkimustyötä, jonka avulla toivon mukaan jatkossa tehdään jopa vielä parempia radio-ohjelmia vielä kiinnostavammista aiheista kuin avaruusmatkailu. Ja tähän vuosituhannen toistaiseksi suurimpaan seikkailuun liittyen myös Yleisradion äänitarkkailijayhdistys eli Dolby-kerho Maria Hännisen, Heikki Piukkulan ja Hanna Rossin toimesta on tehnyt tutkimusmatkaa varten helvetin komean 7-minuuttisen remix-tunnarin, jonka nyt kuuntelemme ennen kuin itse joudun suorittamaan sen oman tämäniltaisen temppuni. Joten tässä siis Riding on a Storm remix, ja tämä Storm tai Storm on kuulemma norjalainen moottoripyörämerkki. Ehkä Tarjan innostamana tai kanavan ylimmän johdon käskystä mä itsekin lupauduin heittämään keikan tänä iltana täällä Satusetä-grillin savuisella terassilla, joka nyt onneksi sentään on talvi lämmin. Ja tämä mun yhtyeeni, eli Gotlannin länsipuolella sijaitsevalta Örranfjärin saarelta kotoisin oleva Donderfalk, ukkoshaukka, perinneorkesteri, soittaa aidoilla viikinkiaikaisilla soittimilla aitoja viikinkiaiheisia lauluja ja tansseja, kuten tämä Jindriksin eli muinaisgotlanninkielinen laulu Föyn Fjeder, joka kertoo kaiken katoamisesta, mutta myös lujasta tahdosta, siitä miten karskeinkin mies käsivartensa katkaisemista tyynesti ilmenkään värähtämättä seuraava Jesta, eli muinaisörranlainen sankarihahmo ja taruolento, jonka nimestä omakin nimeni Jösta on johdettu sukuni kantaisien suunnattua Suomeen jo satoja vuosia sitten, kun täällä tarvittiin taisteluissa kouluintuneita lujaluonteisia miehiä, tavallaan tappokoneita, joita ainakin suomalaiset pelkäsivät, mutta oppivat samalla myös paetessaan, että metsän suojissa suurilla saloilla voi säilyä hengissä. Tämä laulu kertoo siitä, miten myös suomalaisia opetettiin taistelemaan elintilastaan, ja täällä sitä ollaan edelleen Novgorodin ja Örranfjärin välissä. Juu, se pitkän matkan miehe. Ite lähtee kylille kyllä, et mikä se on meininki ja minkä nimineko. Ja minuukin pyysivät mukaan antidoping toimikuntaa, mut en mie mätkö. Silloinkin oltiin oskikas kännisko siellä pilkil istuttiin pihamökin kuistil, kun ei sitä mitään kallaa saa. Mut siis kultamitali miesten ja moninkertaista olympiasankarihiihtäjä Ants Halosta tarvittiin taas kerran. No sitä mien tiiä, kun se mä pämpin puolelle pelkäks rälläämiseksi tääkin reissu. Joksia siitä kuulitko nyt Doppunkin tapauksessa löytyikin Kuitosen enäst maris, mitä oli auhol sit koitettu peittää kyrössä jonkun petäjän juurella. Ja tää on tosi tietoa taas nämäkin. Eli mestari tuntuu olevan melkoisessa vedossa, eli montaks kossuvissyy sä oot vetänyt? Mut se olikin 5 litraa fäniikkä. Olla hei! Sulla on perseessä reikä! Siis se housujen sisäpuolelle, pakaroitten välissä! No joo, mut siis nainenhan minäkin olen, ja mä oon kieltämättä ollut aina pikkasen lääpällä, niin tähän Holmenkolle, niin hullu hevoseen ja Kälkärin keltavästä räkkiin. Kun se nimi tuli Antsalle siitä, kun 30 loppusuoralla selvästi näkyi telkkarissa ne kusilaikut hiihtohaalareissa, kun niin se ei tietenkään ollut edes sepalusta. Joo, enkä ois hiihellessä kerennyt Kustan lurauttaa, kun se oli Venäjän poika prokuroora kannoilla ja
sauvoilla huitomia kuin heinämies ja koitti kampittaa. Mut mies ja mentässä huitasi jätkää turpaa, et tajuu läks. Ja isästudiossa kerroin, että se kompastui johonkin puujuuriin. Tää prokuroorokko, se turpa verestuu puolet tunti päästä maaliin. Mie olin jo käynyt saunassa ja siellä Kisakylän huorakorttelissakin kyykkimässä kullikolossa yhden Marita taikka Margareetta luona. No niinhän sä telkkari selitit, että sillä kertaa loppu se hiihtourheilun valtiotuki sit siihen. Ja sit voitais hotellihuoneeseen ottaa taas se kimppakyyti, jos vaan joku lähtee mukaan niinku kolmanneks pieräks. No sitä mä oon kuule kaivannutkin megana, kun viimeks oli niin kivaa ja hauskaa ja huvittavaa, et vielä aamullakin perkele naurattiin ääniin! Oliks jätkä oikeesti nimeltään Seppo Alatissi? Ai viimeks vai? No. Se oli mun serkku, Pili Hiltunen, tai Pekka, se on oikeelta nimeltään, mut Piliksi tän aina sanottu. No, ihan niinku sitä Pertsaa tai Perttiäkin, kenen luona mä kävin kampaajalla, kun silloin Pullisen Pilillä uus pöönihärjä ja kihärjä kauheen kuumaks, kuumenevat lämpöruolla. Mut muuten oli sit tarjolla aika kylmää kohtelua, kun se kuulemas tyylää nykyisin jonkun naisen tai mikäli ja zombie sit se ämmä niinku olevina. No eiks se oo just tää lentoemo Loponen, se Pullisen Pilin pimputi. Vaan tiedoksi sinne toimitukseen eli Radiotalon suuntaan Pasilaan, että täällä on nyt pari tällaista reggae-rastamiestä ilmeisesti etsimässä sua. Ja ne on ilmeisesti ihan vahingossa saaneet väärää tietoa sun olinpaikasta tänä iltana. We were earlier discussing that you are looking for Miss Tarja Loponen. Am I right? Did you say that your name is Orlando? First album was an album called Psalms for a Deep Light Sleep on My Crown. Aha. No. Well, then I did the next album called Every Man. Yes. Very big selling album, but from that album come out the movie stuff there. Yes, I tried to contact Tarja right away. Joo, siis kyllä mä Pyykkäniemen panssarivaano ymmärrän ja ehkä jopa se C-rampu-systeemisuunnittelija, mutta et jumalaut, sä oot sotkeutunut vielä siihen kuittiklubi känni könöseen ja jyystessi maalitykki kikero, niin sitä mun on hyvin vaikea sulattaa. Siis joo, mut kun se ei sulle kuulu palaneen no, puupenyyn vertaan, et kenen kans mä muhinoin ja kenen kans sen. Et toi kuulostaa vaan kateellisen jorinalta, kun siis me ollaan sun kanssa korkeintaan niinku, miten se nyt sanois, sattuma suhteessa ja lähinnä vaan hyvän päivän tuttuja. Joo, mut mieltis vähän, et kenen kans käytetty kortonkeen, niin löytyy viimeks eniten sieltä sun sänkysopan ja patian välistä. Kun kukaan muu ei edes käytä kummikuppisuperfin kumejaan, vai oot sä nyt jakanut niitä muillekin? Paska puhetta! Aina ollaan paljana leitty. Et siinäkin mielessä minulla puhdas omatunto, kun pulun nossial, niin kuin sanotaan. No, mä en ole tollaista kuullutkaan. Onko se Gridalle tottu tää sanolta? Mikä vittu sanolta? Oikein sika pärsen paska pulun nöpää nussuttelija vaan. Niinku vaukka vai? Tääks on vaukka oikein ruttina? Olen yhäs gräbän serkun kanssa voitu mennä vaukkalle nokkaan, kun se skinni on kuumeessa. Tääks on skinni? Joku on erva, tää onni mannu. Vittu oikein diiseli. Niinku Bjarkenykin se saatana mossi diesel. Et ei muuta kuin muuttaa päälle metrin verran. Vittu pelikan päreeksi. Tääks se päre, mitä se on kainalus? Et jengi luulee, et ollaan ne bändä luukku pekä joku paska ja hinaat himas joku kympi suttura tai kolme markka pullun! Tääks se pullu, kun sä oot oikein pullunussia? No siitä oli just puhetta, et tuli sit nämäkin asia selväksi. Kurkistaessani ampuma-aukosta sisään hulajapurkkiin tunsin kuinka ilokalikkani kovettui ja orkkukeppi ojossa ryhdyin lähemmin tutkimaan jouhimertaa kuin uroshuora tai horokolli.
temmitaisteluasennossa näppäilin Kimman kaverin karvahaitarista kipakat polkat, jonka jälkeen suoritimme niin sanotun kuivapesun ja rasvahuhtelun useampaa kertaa. Leputin lertsikkaa Revanderin eli Rönttösen päälle ja jo kohta saivat naavapallit taas sellaista kyytiä, ettei paremmasta väliä. Kirjoita ja kerro, kuinka Koe-eläinpuisto-ohjelma on vaikuttanut sinun elämääsi osoitteella Radiomafia, Koe-eläinpuisto, postilokero 17-00024 Yleisradio. Siis Radiomafia, Koe-eläinpuisto, postilokero 17-00024 Yleisradio. Ohjelmaanne kuunnellessa sujuu se patja tanssikin paljon paremmin ja vähän kokeneempikin majavan pamputteja saa uusia ideoita, vaikka emännällä olisi kukinta aika, eli rättärit ja happy days. Ja viikon kuuntelijakysymys kuuluu, minä päivänä ja mihinköhän kellonaikaan Radiomafian koe-eläinpuisto-ohjelma tällä viikolla lähetetään. Vastaus. Lauantaina kello 20 kello 22 ja uusinta sunnuntaina kello 22.00 alkaa. Siihen jos Kristoffermiä päätäs auot, niin mie suksisauan syötän sinulle vaikka väkisi saatana. Haista vittu home pärsä paskahaalari! Mulla on karates 10 vuotta! Ja jujutsi jubile taakaan, niin panno äijä tanssimaan tasajalkaa! Mitä? Teet sä tissi Jussi se tasajalkaa! Oikein kunnon tanutaulu, kun vetää viipoptimet jalas pitkin pittu! Parkettiin 1,5 volttia päinää päin batteriin! Ne ei paljon naurata! Mutsikin olisi joku italian itkemä ikävissään meidän partsille! Et siellä on puol parveketta paskaa täynnä jotain makaronilaadion jämiä! Tiedät se makaronilaadion oikein kurahöykin kamaa ja tarmeita kurluttaa kurkussa edes takaisin, kun sitä ei syös Björkel hevonen! Onks Björkel hevonen näkösin? On vittu oikein italialainen lämminverinen Fiat Veltti tossu! Ja ravikeisarin rasso! Tää pörkele pizzanaama, kun pudia meidän partsilaa! Joku mafia marakatta mikäliä! Nämä meidän kuuntelijavieraat ovat valinneet omaksi soittolista suosikikseen kotimaisista biiseistä ehdottomasti numero 1:ksi Mervin. Joten tämä Powerplay-soittolistalla siellä 2 heti mun biisin jälkeen oleva on vain sydänstyke, on ihan pakko soittaa, kun kerran sitä on vaadittu sekä kuuntelijavieraiden että kanavan johtoryhmän toimesta. Eli tässä singer, songwriter Mervia on vain sydän. Radiolistalla tällä viikolla nuorisomusiikin sarjassa siellä 2. No, mulla on aika vähän ollut elämässä ulkomaalaisia ystäviä. Ajaa. Tai boyfriend-tyyppisiä tapauksia. Niin, no näitä saatana. Et sikäli kyllä kiinnostais kokeilla, et onks musta yhtä maukasta kuin valkoinen tai vaaleanpunainen. No, mulla oli Kossilla kämppäkaverina yksi Marko, siis Marko kirjoitettuna C:llä. Ajaa. Kun sen koko nimi oli Marco Manuel Javier Navarro. Ja sen kanssa kyllä sujuu se keskustelu elekielellä ihan hyvin. Kumpikaan ei puhuttu sanakaan enkkua tai ruottia tai edes ryssää. Et se sopotti jotain niinku espanjaksi ja mä sönkkäsin samat jutut suomeksi. No miten sä sitten sai tietoa, että tää on Marko nimeltään? No et sit vasta aamiaispöydässä joku ties kertoi, että Marko on espanjalainen. Joo, ja joo. Et silt saa aika inhottavan vuotavan visvasyylän kotiin vietäväksi. Helvetti. Et kyllähän se niinku yllätys oli kaikin puolin ja muutenkin aika kauhea kokemus, kun niitä syyliä oli sit siittimen varressa varmaan tuhansia. Mut jumalaut, et se osas tanssia sitä flamenkoa kuin riikin kukka. Siis mä tulin puoli juoksuun hölkänä. Miestä värkänä mies. Kun ei perkele mittaria meinannut saada millään, vaikka mullakin on kymmeniä, ellei peräti satoja tuttuja taksijuhareita tässä kaupungissa. Varmasti, joo.
Mut heti kun kuulin, että täällä Sunqvistin sukat pyörii alussa. No, sitä en tiedä. Tarjolla on paitsi punaa viita, myös mustaa viiniä. Joo. Eli tätä Törhämel syttyrä herukka nektaria. Eli alseerialaisen ohessa todellista jumalteen juomaa. Niin lähit tulemaan. Yhtään en edes miettinyt, kun lähin lapsottelee pitkin loskasiin. Tai ainakin liukkaita katuja kohti tätä grilliruokaa. No niin. No, kun kuulosti uskomattomalta, että Törhämiä voisi olla tarjolla ihan tavallisessa kaljakuppilassa keskellä Hakaniemeä. Tai siis tää on torin reunalla. Siis me tultiin Griden kanssa Jörgen Opelilla. Kun se on Gridellä lainassa. Jörgen auto vai? Joo, mutta tosi vastos torilla kuuli, että eihän sillä olisi korttia. Ei olekaan. Sierru heräsi takapenkillä ja pelästy perhan asti, kun tää puupää oli puikoissa. Vettu mä mikä puupää on! Älä nyt hei hei. Mä oon mulkus siirretty esinahkaa otsaa. Kun tuli kärkkämäs joskus reikä päähän, niin piti ihoa siirtää slandista ohimolle. Kääksä esinahka? No joo, joo, on se ihan tuttu juttu. Vittu oikein kunnon helat ja heppiryppyt, niinku Valkka sanoi, tiedätkö se heppiryppy? No joo! Tai tämmönen kunnon samettinen siittimen nahka otsasta, oh yeah! Arvalla on klonssi pääpaikaa vai mitä? No, näin varmaan on jo. Oot sä vittu joku Jässi Apina mies vai minä joku perkeleen vuorikorja vai mitä karvoi sulla roikkuu leuassa? Tää on parta. Tietty siirretty pimpist pienen partahaivalle no, niin. Naamaa, kun mulla on otsa mun omasta mulkusta otettanut, kun se pintalahko vettu! Gride, älä nyt taiva sitä esiin, kun kyllä me uskotaan sua muutenkin. Tila ois omas elimessään ylitte puolet pintanahasta, kun poikolla pituuttakin perkuu 1,5 metriä. 1,5 metriä.